mikä tuo ääni on? Mitä nyt? Johtaja, sen soi kaikki piparimme. Mitä? On hiljaa siellä. En mä tee mitään. Hei, mennään katsomaan. Söikö sen kaiken? Hei, en minä. Kuinka niin? Sen. Onko totta, että söit kaikki lauman pipari? Se on kielletty lainsäädöjen mukaan. Häpeäisi pen. Piparit ovat lauman yhteisö. Sinulla on noin pieniä pentuja, kun olisit säästänyt kipareita heille. Miksi teit sen pen? Pen. Miksi söit lauman yhteiset kiparit? Etkä enää koskaan yhteisiä keksejä, joita keräämme vuosien varrella. Mitä pen on mennyt tekemään? Pen. Miksi teit sen? Oh no. Voi pen raukkaa. Jos teillä on niin vakava ilme kasvoillaan. Voi ei. Pen. Miksi teit sen? Miksi pen teki sen? Minä en saa tekstejä. Minua ihan itkettää. Keräsimme niitä niin paljon. Pen, häivy luotani. Meillä on nälkä. Emme saa yhtään keksiä. Tämä on Penin syytä. Minä itken. Häiti. Pen söi mun pipariin. Hyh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